Terve. Helsinki-Vantaan lentoasema. Kello on noin 6 aamulla. Aivan liian aikainen. Se on noin viikko jouluun. Ja ollaan lähdössä Fintroll-poikien kanssa reissuun Islantiin. Tänään on oikeastaan ainoastaan matkustuspäivä. Että otetaan tuosta putkilon haltu ja lennellään tuonne Islantiin. Otetaan hotelli kans haltu ja varmaan vähän trekkaillaan kaupunkia, että muuta ohjelmaa ei ole. Huomisesta eteenpäin ollaan 3 keikkaa 3 päivän aikana Reykjavikissa. Luuri huutaa. Kyseessä on islantilaisen Skalmjölp-yhtyeen 10-vuotisjuhlat. Ja nämä bileet tosiaan kestää sitten 3 päivää. Viimeisenä 5. päivänä sitten vaan lennellään kotia ja joulunviettoon. Tänään meitä on lähdössä niin sanotusti ydinryhmä. Että osa porukasta on mennyt Islantiin jo muutama päivä sitten. Nyt lähdetään varmaan nakkailemaan vähän instrumenttia ja kapsäkkiä tuonne ruumaan. Sen jälkeen tuonne tullimiesten ropeloitavaksi. Siinä on meidän Airbusin A321. Se on hyvä kone. Täällä ollaan. Heikin toimisto. Joo. Hyväksyn. Oli kohde sitten uunisaari tai jääsaari, niin mestat lähdetään skauttaamaan. Ensin suunnataan tonne Tyrkalle. Suht viileetä. Yes. Taas minä olen jossakin metsikössä. Löytyhän se. En tiedä yhtään missä on. Mutta nyt on päivän haahuulta ja hetkeksi hotellinen lepu. Kattoterassille. Aamiainen vetästi hetkessä vielä huoneeseen lepäilin ja sen jälkeen lähdetään tuonne Venuella vähän kattelemaan kamoja kasaan. Kytkennät käyntiin. Tuima
silmä. So you walk up to the church? Yeah, I did. To the Perlan? Yeah, I walked to the Perlan. Okay. At the beginning. They were all on beginning time. Guys. Siinä on Miko Joulukuusi. Minun osalta tämä meni nyt heti kärkeen vähän. Venailus, koska Fintrol käyttää samaa rupusettia kuin Skalmöld ja he laittaa kamat ensin. Ja sitten mä pääsen vasta tsekkailemaan ja säätämään, mutta heidän olinpaikastaan minulla ei ole tarkempaa tietoa. Joten odotellaan hetki. Tulin katsomaan tämän yläkerran. Siihen tuli tommonen bussipysäkki. Voi höpsö minä. Eihän se mikään bussipysäkki ollukaan. No nyt sen päästiin jo homminkin. Kotka kaikki on hommissa. Immo vaihtelee kieliä. Rumpuukolla erityishommi menossa. Mikko taitaa olla netissä. Taitaa itse asiassa kyllä kytkeä. Sanoin jo heti, että kalvo lähtee kyllä vaihtoon nyt. Neljäs kertaa. Vaihdettiin tuossa Kalmeltin rumpalin kanssa niitä settiin kaikki kalvot ja sieltä rupeaa jo vuoretkin näkymään sen verran valoa. Nyt täällä on Skalmeldin setti on nyt prikulleen oikein. Nyt seuraava operaatio, niin tsekkaillaan, että memory lockilla oikeat asetukset lukitukseen. Sillä tappaa meidän on sitten helpompi laittaa nämä takaisin, kun meidän asetukset tulee olemaan eri. Varmistamme tietysti myös sen, missä on nuo kolme. Miikko, tässä terve. Tarvita sä, että en vittu uskalla koskea. Ilmeet kertoo, niin mennessä on aika vaikea päivä reikiä viikas. Kyllä, eikä mikään ole toimi. Ei toimi sähköt ja settinkö on kauheeta sähköpistä ja hässyä. Paikalliset säätäjät yrittää saada uutimia sähköjä kehiin ja... Nyt etsitään sitten, mistä tulee palaneen haju. Tää on melkoista. Kovaa peliä Reikjaviikissa. Oli kyllä rumpujen kasaamisesta lähtien jo niin vaikeeta. Saadaan asettamaan kahden rumpalin asettelut ja samalle räkille. Välillä oli puuttu sähkö, välillä puuttu monitoreita. Sitten rupes haisemaan jo palannut siellä lavalle. Mutta joskus on helppoja päiviä ja joskus on semmosia tänä päiviä. Hyvä virhe. Onko vapassa jo? Virveli. Tomit läpi.
sehän meni yllättävän napakasti. Kaikki rumut oli täysin Baltiksessa. Kimmo tekkaa vielä pari keppiä ja sitten ollaan valmiita. Ja tässä on vielä aikaakin jäljellä. Täällähän ollaan jo valmiina. Kyllä. Nää menisin jo tulla huutelemaan, että missä vitus ne loppakorvat looraa. Joo, man, joo. Aika hyvin sitten. Ja ongelmitta, yllättäen. No, tällä kertaa mä oon nyt jossain saatanan keittiössä. Sitten tietäni, missä pääsis röökelle. Missä se on? Moi. Terve. Täällä on jotain naisia. Marja kai savut. Sieltä tulee Kim. Tuu tänne, topakoimaan. Maanmiestäsi kanssa. Menis puikkoon? Meni hyvin. Niin menis yllättäen. Meni yllättäen. Siellä on venue. Hotelli on tuolla tämän kadun päädyssä. Mut silleen meni ensimmäinen päivä. Olipas paikoitella aika karseta säätöä, varsinkin siellä alkupuolella, mutta yllättävän hyvin sitten meni loppuun. Ja nyt on kaikki laitettu, pakattu mitä tarvinnut ja kamat on venaamassa, kun huomenna palaamme tuon venuelle ja päivän numero 2 käyntiin. Mutta siinä se. Minä meen kuule suihkuun ja nukkumaan. Hei vaan. Huomenta. Aamiainen on taas nautittu hotellin kattoravintolassa. Venuelle vasta yhden aikaa, niin lähdin tässä vielä päivän kävellä rantakaan. Aika stydi plosari. Hattu jäi hotellille, mutta aurinkolasit sattui sentään päähän. Tyyli edellä, rantakatua pitkin. Ai kauheeta. Täällä oli tämmönen hökötys. No vitsi vitsi, tiesin. Mutta nyt tämä turisti painelee takaisin hotellille ja sitten töihin. Money. Did you see the post last night about the announcement? Probably not, you should check that. Hello. Hello. Hey. Hello. Money! Money! So is the money! Merle maksaa! Merle maksaa! Oh. Don't spend it all in one place. Thank you. You stick together. It's 2 buyouts for 3 nights. Alright. Alright, so that's... He has your money. Okay. Okay, bye. See you. Rahamiehet lähtee syömään. Kyllä.
nyt löyt. Will you marry me? Se sopii meille. Tutustutaan toiseen islantilaiseen kansallisruokaan, että takoi. Help, I'm a rock. Jätkät pitää ihan mahdotonta metelle. Muut lähti jo hotellille. Itse vetäisin vielä pienen pätkän tätä Laukan veguria, tai Laukaan katua, niin kuin tätä joskus leikkiosasti kutsun. Bändihän ei tänään tee soundcheckia ollenkaan, koska ne on jo, se on kuulemma eilen jo tehty. Tosta vielä. Mut hotlaja sen jälkeen venuen. Pukki pisti poroon parkkiin. Ovet on jo auennut ja jonkin verran on jo jengiä alkanut laulua sisälle. Siellä on nyt tällä hetkellä avausbändin kamat, pellit ja muut tuolla. Mä oon täällä omassa pikkukulmauksessa styrkkarien takana. Meillä on 20 minuutin vaihto, kuten eilenkin. Tässä on kamat, mitä vaihdetaan. Sinne lähtee voi Heikin pedaalit. Siellä on virveli, mikä vaihdetaan myös. Tuolla on pellit vielä keisissä. Ja sit laitetaan tommonen kakkoshaikka sinne. Tuolla on tuutsi, tommonen pienempi päkki tällä kertaa. Ja varaa akselia vielä pedaaliin. Mutta tämä kulmaus on nyt valmiina. Hommat jatkuu nyt tuolla sitten alakerrassa. Siinä on nyt pyyhkeet ja vedet ja kaljat odottamassa. Lämpäribändi vetää. Kurnutus alkoi jo nyt. Onks tää vinos? Kuuluu hyvin. Sitten Tomi. Nyt sit molempia haikkeja on. Joo. Aivan. Sitten pelli vielä nopeasti. Hei hei hei. Reykjavik! Numero 2! Tuli jätkillä kuningasidea. Ja lähdetään pakkaamaan setti nyt ja laittamaan asetukset kohille, niin päästään ehkä huomenna uimaan. Tää on vittu idea teidän. Mä oon harmittaa, että tää ei itse mun idea. Mut sun idea oli, että otetaan noin drinkit saman tien mukaan. Aivan, tasapeli. Se on 50-50. Päästään baariin. Oho, mitäs sanoja sieltä nyt tulee? Oho. Ollaanko me perjantain kunniaksi tänään kunniattomia ja... Vois olla. Kyllä jos tänne asti on tullut, niin kyllä kerran pitää pyörryttää. Huomenta. Ollaan tässä kaupungin ulkopuolella ja
ollaan menossa tommoseen maa-uimalaan, aamu-uineelle. Mutta kuvaaminen siellä on vissiin kielletty, joten jouduttu nyt käyttämään mielikuvitusta ja hahmottelemaan ihan sielujenne silmin, kun tämä poika polkii lämpimässä avoaltaassa kuin hyljee. Se oli loistavaa. Nyt takaisin sitten keskustaan. Siis tommosia mursia oli siellä kaikki harvaa. Nyt on taas ruokailtu ja nyt suuntaan tonne hotellille ihan hetkes ja sitten muiden perästä tuolle Venuelle valmistelemaan viimeistä keikkaa. Kaikki olisi valmiina change overeen. Tää on niinku jännä, kun käyttää niinku enemmän meikkiä kuin vaimossa. Kerta vielä. Mulla on kaikki rummut laitettu ja kerkesi jo vedet, kaljat ja pyyhkeet jaella. Tuolla jotain säätävät basson kanssa, siellä on jotain häikkää pientä, mutta tänään sujuu aika livakasti. Reykjavík, numero 3. Islannin presidentti tuli tapaamaan tauolle menevää Skalmöldiä ja näyttää kättelemään siellä Fintrollinkin tyypit samaan syssyyn. Suolakun? Suolakun! Että semmonen oikein valtion päämiestason kohtaaminen. Minä luulen, että tää Reykjavíkin keikan osuus on aika hyvä päättää juuri näihin tunnelmiin. Näkemiin. Saa.
Se reissu muuten oli sitten siinä väsyttää. Nyt vaan koko porukka joulun vietto dialyysin kautta.